quite the enigma. The quite enigma. You know, a little warning would have been nice. The little boy with the vagina. Head first into this gladiatorial prison place with its perilous medley of twisted stage productions that shred the silky fabric silky which weaves together the fragile blanket of sanity that keeps us sane. But you know what, either way, it's safe to say we're in quite a pickle jar here. We can risk our friends and found get back that to ass. Mr. Boat. I mean, they do the same for you. Eventually, just wouldn't be the same without, I don't know, this guy. Best chef in all this guy. Best chef in all the world. One taste would blow your face through the back of your head. Like bang, splat. And who could forget this quirky fellow? You know, he owns a bat farm back home, and his lifelong dream is to breed a terrifying race of super bats. None of which makes any sense, of course, because he's absolutely terrified of bats. This guy has always tells the best bedtime stories, hands down. Plus, he smells like chocolate, so that's good. And then there's this guy, this handsome fellow, and that... That's your favorite. All your best friends imprisoned, and they don't like it very much because it's bad and horrible. And then there's Patty, the best friend of all. Why did he stab us in the back and twist the blade? I mean, just this morning, he gave everybody flowers and presents. And now he goes out of his way to hurt our feelings? Oh, I think not. You can't fool me. Patty would never betray us. Betray us, never. Something fishy is going on here, and I think I don't like it right now at all. It must have something to do with that scary, already fashionable hat. Oh, yeah, it's evil. I mean, it's glorious. Everybody knows that. So what dangerous treats lie in store? Can you to unravel this treacherous sweater? I don't know. But use caution as you continue your gallant endeavor. Don't die and stuff, because it's all up to you now. Because it's all up to you now. Yeah. Up to me. Why did I do that? That was scary. Oli hauska toi välivideo, mitä kukaan ei nähnyt. Ehkä mä laitan sen siihen. Jotenkuten. Jotenkuten leikattuna. Leikattuna. En minä tiedä. Ota se. Hei! Mä otan itse sen. Duck and cover. Duck and cover. Oliko se täällä? Duck and cover. Missä me päästiin ostelemaan jotain? Me tulin täällä. Walk this way! Ei, se oli siellä päin jossain. Joo. Hetkinen, ylös X-ääni tekee... Where's Rufa? Where's Rufa? Hyppä päälle. Aaaaaa! Come on! Jumalaut tätä peliä. Nyt vasta kuultiin toinen. No. Ai kun niitä on toi... Ei lopeta. Saatana. Hetki rupee riohmaan. Juu. Sitten saattaa mulle taas 8 sekuntia. No niin! Sä oot just siinä ovella. Näyttää siltä, että sulla on vähän kiire. Gift shop! Jei! Miks vankilassa on gift shop? En mä tiedä. Minkä takin täällä on joku näyttely? Ai, mä en tonne halua. Concession, mä haluan ostaa yhden tällaisen ja... Sitten mä haluan ostaa... Mergur! Mergur! Vittu on siinä. Vasta Mergurin. Oi jumalauta! Perkele mua! Vasta Mergurin täältä. Joo, mä kyllä sä et jossain vaiheessa tulee Merkuri. Et saa jo ostaa. No, osta Mergurin. Mä haluan Mergurin. Merkur! Mä heitin kaikki rahat. Take my money! Take my money! Tulikohan sieltä Merkuri? No ei oo vielä tullut. Mut sä on merirosvomies. Koira. Mihin noita luonne? Meikä pitää high fivea tää sä leikin. Kissa pääs. Okei. Okay. Käyttää noin lahjat. Lannat joo. Lanka käräkkää. Länkää. Weapon tools. Weapon tools. Joo. For the fools. Ota siitä 5. Wow, jeez. Mitä, löytyis jotain muuta? Jääkuute. Dyn, mäkin haluun tällä. Mitäs sä saat? Pom! Käsikranaatti! Hei, olis sä jotain muut? Mihin pystyt tullaan noita? Hei, training pole. Niin taas pystyy antaa noita tänne kaverille. Okay. You got the goods? I got the goods over here. Mitä? Tuuletti! Okei. Okei. Ihan normaali. Mitä? Niin nyt mulla on vaan tuuletin käytössä vai? Ei oo nyt, se pitää laittaa se. Oh. Ai nyt se on käytössä. Okei. Okay. Mutta katso, sä voit tässä vaihtaa se. Aivan, joo. Miksi sä et pysty testaamaan tässä? Mä oon tiedä, mun noita käsikranaatteja. No mä avaan vain sen. Teenage Mutant Ninja Turtles, Teenage Mutant... Barbara! Tää? Ei, on Merkuria. Ei jumalauta. No, laatikko pää. Mikä tää on? Monsieur. En mä tiedä. Sitten mulla olis tämmönen, sitten mulla olis tämmönen ja... Tämmönen olis... Mikä tää on?
Joo. Sammakko. Mä ei. Sitten olisi joku... En mä tiedä. Mä en ottaa ottaa tää. Sä oot ihastunut siihen. Joo. Vanhakunnan sienipää. Hei hei. Just sienipää. Just. Hei, tässä on tällaisen. Jätkää vetää kun... Wait, what? Miten se menee? Et takas. Oh no! Sienipää. Sä sun sieni. Sun prinsessassa on toisessa linnassa. Joo, sieni. Catch a fish. Räjähtääkö se? Älä vittu sano, et sille ei tee mitään. Vaan niin me. Kato nyt! Eihän tuolla tee mitään. Räjähtääkö se? En mä tiedä. Räjähtää. Ei se räjähdäkään. Se vilkkuu. Räjähtää. Ai kato räjähtää, siinä vaan vittu kestää hikusuus. Käy, mitäs mun on? Aa, mun pitää painaa se... Mä veikkasin kanssa sun ite. Joo, just näin. Okei! Okay. Vittu Merkur tässä näin. Vittu Merkur. Loppuu se saatana pommi. Mä haluun nähdä, kun se räjähtää. Taika tyylikäs. Oi vitun. Take that, motherfucker! The Onyx is here. Back the fuck. Ai, ai, ai! Hei, tuota tänne. Joo, mä tapaan sitä kissamuskuskuksia. Hyvin meni! Erittäin hyvin meni! Eri hyvin. Okei, nyt mä oon tässä. Noin. Okei. Ja hakee lankakerä. Ja koita olla tuolla. No nyt on heittää ton ja... Oho. Oi, tuolla on tommonen diamond out for an ever. Au! Se löi mua uudestaan. Ai! Ei, missä oot sinä? Ysh! No niin. Sinne meni. Tapuit. That fucking cat. Tapuit. Tässä käy tuolla. Se on se Merkkarin kissa nimeltä Lucifer. Lucifer! Oh shit! No mä sä käy nyt mua nähtävästi. Joo, siellä oli piinik, okei. Okay. Joo, mä käytin sua niinku... hyväkseni. Au! Oi, hyvä. Mitä toi niinku ilmoittaa noista piikeistä koko ajan? Jep. Aika. Wuhuu! Mä olis kiinni tää. Yeah! Yeah, hyvä. Boy! Leivon paarin apua! Mitä vittu se tilaa mua? Se molestaa! Pip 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 pip! Se on paskaa se. Niin jo! Pip pip pip! Sit se on pysähty toi. Sit pääs mä toi jotakin rikkoa. Oh snitski! Aina toustaantuu noin leivät. Mitä ne on tällyhää ja mä kuolin? Mä pääsin sinne ylös ja mä kuolin. Mihin sä kuolit? En mä tiedä. Tää on mitään mikä tappaa. Niin. Se vaan niinku... Aa, kato. Se on joku... Se ampuu meitä. Se ampuu ja tappaakin vaan. Se ampuu meitä. Mä en hyväksy tätä kuolemaa. Joo, ei siellä ole. Ei siellä ole mitään. Vittu toi sun äijä silmässä. Suu mollottaa auki vaan. Insert! Lats! Vittu rupee oikein äijä tärisessä. Splat! Jumala. Yeah, A plus. Ei tullutka kuin A. Vittu kello. Toi kello pilaa tän peli. Niin just. Paska kello. Kuka te haluu mennä speedrunnasta ääneen? Au! Fokkinei! Syöni mies! Mä huomasin kuolemaa tossa. Ai. Ai. Oletko sä muuten... Mitä hättä? What? In the mä just mietin mitä... Aa, se on toi se. Osoittaa toi sulta. Oliks täällä jotain? Käy chiikaa. On siellä. Mitä siellä on? Siis tuolla on Timongi. Mä en... Aa, se on siis kuusen takaan piilossa. Joo. No vittu. Get over here! Tuu tänne. Hei. Mä oon täällä. Joo. Hei, mä oon täällä. Joo. Joo, bitch, joo. Man. Oh! Itse asiassa mä just aloin miettiä. Niin. No. Niin. No. Mä olis voinut tehdä se. Se olis voinut tehdä monella eri tapaa. Oh, man! Yeah, exit's open! Exit's open! Exit's oh. Open! Niin. Sopen. Niin, pen. Ding dong, ding dong. Chikidiki ping pong. Olis ding täällä. Dong! Anybody ei sä ollut mitään. Ei mitään. Ei sulle? Mitään. Nothing for you, sir! Ei mitään. Päässä liikkuu. Jetpack. Wow, man, no cry. Sit loppu vähän niinku tehot kesken. Paskaa se. Oi helvetti. Mitä? Oh. No, kato, mä sain sen. Hyvä. Jei. Mä otin ton. Shoo, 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 shoo,
Hello. Yeah, bilet. Vittu nää äijät on ihan innoissaan. Mä pääsin loppuun. No ois säkin, jos sä pääsit tämmöstä kuolemarinnasta loppuun. Kissat on siellä. Erittäin hyvin tehty. Hei, me missattiin yksi. Mä oon paska. God damn it! Oli niin paskoja tässä pelissä. Ei se mitään. Ei se oo ku taas 30 kommenttia, kuinka perseestä me ollaan. Me ollaan hyvin. Me ollaan parhaittelemaan vain. Kaikki haluu sitä pro-pelaamista. Mitä sä onnistut? Mä oon hyvä. Mä oon hyvä. Ampuuks se mun ruumiin vielä tosta? Se olisikin ollut siistiä. Vittu. Mä autan sua. Thank you, man. Au. Mä autan sua. Voit tappaa kissa. Hei, kissa! Kissa! Hei, Venä, mitä me saadaan toi? Näin. Oh. God damn it! Mulla on loa joka, et sä sain noin. Näin! Like a mouse! Näin! Tiiitkö? Oli jam! Aika hämärä piilos oli jämmä. On, nää on aika tyylikkäästi piilos. Hämärässä piilossa. Ah, joo. Woo! Tässä on silta. Tässä ei oo enää. Kissa pölli jotain! Nyt jäädään sen, se omaisuus ja neitsyys. Ah, se oli tuolla. Kuoli. Jei! Taputus kuuluu. Joo. Me ollaan hyviä. Nyt on meille kato uploadeja. Jei, käydään täällä. Au! Ei tossa toi. Tää on oikein tämmöstä. No. Mene sinne. Jep. Tuolla on lanka kerran. Jee! Toi Dank, hoiva. Mä kävin hakemaan tähän Dimangin ja mä hakemaan vielä tän Dimangin täältä. Ja on vielä tänkin Dimangin täältä. Noni. Dodododa. Miten me päästään tänne? Mä oon vitun alussa. Otai. Juu, me maali. Hopla! Huh! Räjätä itse. Box! Jee, kiitos. Thanks for the info. Oveli, kaveri. Olevi. Olevi, kaveri. Niinkin. Siinit clear. Jep, kato, kaikki saatetaan. Mikä vittu siinit clear? Siinit. Paitsi kellu. Siinit on se, just se. Se oli se peli, mitä me ei pelattu, koska me ei haluta vitu. Strike one, number two. Vittu, siitä olisi varmaan tullut kolme yhdestä tiedosta. Jee! Yeah. Sellainen, joo, tässä on copyright strikeit 5 eri elokuvasta. Universali ja sit mitä MGM, muuta. MGM, 20th Century Foxy. Oo. Hänet. Noni. Me ollaan jumissa. Eikä olla. Me kävelet sinne vittu oikealle päin. Noin. Me ollaan jumissa. Miks mun piti kävellä? Mä en liiku. Miks tää ei liiku tää mun ei oo? Sä oot pelkkä sien, ei sien liiku. Noniä. Hetkinen. Ei, isoja mieliä. Sen totta kai sä oot sinne väliin. Mä oot 2+ pullukaista, niin sä oot sinne väliin. Joo. Miksei? Take that, motherfucker! Toto. Kato, näit sä vittu, kun mä vedin. Vittu sä vedit hyvin. Ei vittu mä käyn. Mä vedin vittu parahan. Vittu. Ykkös suoritus. Oi, täällä oli. Hieno jemmas oli. Vittu jaukkuma. Jausa! Jausa. Ai, se oli vettä. Oh, oh. Ai jaa. Se oli. Mitä mä selvisin hengissä? Jaaas! Tapoin mun edestä niitä blokkeja ja senkin ilkinnöisten ilkinnöstä. Mitä on tossa kyllä? Noppaat RT:llä kiinni ja perään. Meni RT ja RT säkään. Mä tuun tätä kautta. Juu, mäkin tuun sit sieltä. Sulla on mun naamu perses! En takas kuore. Ei. Mitä sä pystyt jättää tuolla ilmaakin? Aijaa. Tadaa! Tää on tää silmätyyppi. Taanko sä tehty tälle jotain? Au! Poksetti päässä. Tonne ylös on. Hei, mennä. Tänne. Onks tänne exitti vai? Tuolla on muuten tommonen. Ei, kun exitti tuolla. Ei, kun vittu. Hyppää tänne. Lannasta sitte. Go in there. Joo. Miten noin? Mitä tapahtuu? Mä en tiedä, tää on joku vitu exit bonus stage. Okay, ai! Missä mä oon? Mitä? Mä haluan kerran. Mitä? Missä se on? Se on ihan vasemmassa ojelmassa. Keskellä. Hyvä! Otetaan toi. Noin. Boing. Vittu tätä. Missä mä oon jumissa? Mä menen. Mä oon jumissa. Nyt ois kaikki. Ei oo, täällä on yksi. Ai jaa, okei. Okay. Onko sä itse? Ei mä. Mä en tiedä, missä mä menen.
missä se on? Oh. Nyt pitäisi jotenkin päästä tonne. Oh, ja laikka paus! Mäkin tuun sinne vielä, jos on jumalat siitä kiinni. Kyllä. Hetke ponkkoilee paikasta toiseen kuin kumipallo. Kuuma. Superpallo. Vitsun oli siistiä. Pallona lyökses pommin. Superpallot oli ihan vitun hienoja. Niin olikin. Ne oli helvetin hienoja siihen asti, kun joku osti sen nyrkin kokoisen ja heitti tuon sen. Skimpo oli sun maailmassa pitkin seinä. Ei, yleensä mä sain sen johonkin selkää tää vastaan. Kylkeen. Jumalat siis, kun jengi laittoi sen niinku oikein huolella. Ihan jäätävän vauhdilla pomppimaan. Tuo Miika on tuolla heitä selkää, kun on superpallo. Joo. Voi vittu, se on hyviä kavereita. Ei ne ollut mun kavereita. Ah, ne oli kusipäitä. Ne oli kusipäitä. Paska mä olin kusipäitä. Nyt se liiskää. Joo, todennäköisesti. Ai! Mä löydän saa oman benefittini hyväksi. Mä en halua poistaa. No niin, täällä on. Mä kävin auttaa. No, tänne näin. No, munki island. Munki island. Ui, siinä on tämmönen. Aa, oh, kuoleman päällä. Mikä hakes? Se on paljon helpompi tapa itse päästä tänne. Niin. Oh. En tuu sieltä. Hetkinen. Mene tähän. Oho. Hupsista. Hupsista. Oh shit. Kaveri, jää märkälle. Mitä vittu, meillä on se checkpointti tossa? Niin on, miksi come on! Come on! Come on baby to my bow. Hai vauhtii sellainen hyvä. Mitä tässä tapahtuu? Okei, okay, man. Hentys pääs nopeammin. Ai, no. Pittämä. Come on, cat. Okei. Okay. Vittu. Kissa kuoli. Ja taas mä synnyin tänne, vaikka meillä on check. What? Täällä on. Häh? Ota tuo hattu, ota tuo hattu. Totta kai otan. Ja älä kuole. En niin. En niin. Tossa saa jotain bonari. Okei. Okay. Pääsee tota. No, luuletko, että mä pääsen kuolematta, hei? No, minä tiedän. Eri tahtia tää. Ui, ui. Ottaa! No joo, hei! Yes! Se on hyvässä paikassa! Kiitti! Yes! Ja vittu, mä oon niin menossa tänne. Ota se nopeasti sieltä, tulee. Saatiin se hattu messi. Häkee! Mä just mietin, että tuliks ne sulle. Toivottavasti tuli, koska mä oon parempi. No, me nähdään se ensi kerran. Jei! Very good!